Ja fares madera. Tiedäpä, herättää just, antakaa kiinni ja nyt irti, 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 irti,
Työnnä! Tuo jalka välissä siellä. Vedä! No sieltä mun pyttyä. Vaa! Työtä lankerä. Sinua! Kipe! Työnnä lankerä, työnnä vaan. Työnnä kakimaisen jalka taas, että se saa kiinni sinä. Mano omalle vasemmalle! Ei saa sieltä mitään. Vaan saa vaan niitä huuhkia. Saa vaan sieltä päälle. Hallitse sen päälle, niin se ei pääse työntää. Eteenpäin Anna. Sinne. Työnnä vaan lantio. Työnnä se lantiolla sinne nurkkaan noin. Joo siellä noin. Voita taina. No kohta tehtävä taas pystyyn. Ei tapahdu mitään. Missä sä oot tehtyä? Kiitti. Työnnä päästä. Tee. Action. Eteenpäin Anna. Siitä. Kädet olemas! Sinne! Nyt! Päästä kunnollaan päästä se työntö sinne alas! Se ei mun kädet irto! Nyt lähdet työntää roppaa pois sieltä! Potkaset jalan irti! Potkaset irti se sieltä! Kierrät pois! Nökkää siihen toiseen Ilkka! No niin, kato! Paina nyt sinne lattia! No kohta 2 minuuttia! Sinne! Yrittänyt tehdä sinne! Aja! Stop! Tinja, liike päälle! Voitto pisteellä tässä matchissa punaisen kulmauksen Tinja Lesolainen.